Sus! Näin se vaan menee! Näin se vaan menee! Joi! Kuinka hienoa tämä on? Hienoa. Miltä tää tuntuu? Tää tuntuu helvetiltä. No en mä tiedä oikeastaan koko... Alte vi har, vi ska ta gå. Hienot on tunnelmat, ei voi sanoa muuta. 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 Hienot on tunnelmat. Finland, team! Suomi on uusi Suomi! Kenttä WC.